Ciao meikäläinen ja tervetuloa uuden videon pariin. Me palaillaan vähän prinkkejä. Pitkästä aikaa uutta videota. Toivottavasti nautitte ja anteeksi, ettei tullut pitkä aikaa videota. Olen tavallaan vähän pahoillanikin asiasta. Vittu, kun pitää tulla tänne kaivaa mun kuoppaa. Ja älkää viekö mun kuoppia, please. Etsi sitä, ei nauti. Rili, jatka suit jo nyt mun dimungit. Ihan kostona. Jätkä meni syhki mun dimungit, mä menen lopullisesti, koska en antanut hänen saada sitä viimeistä kiinni. Mitä toi... Toi on silleen ärsyttävä toi kitti, josta saadaan tynyjä, koska silloin kun sulla on se ja sä löydät dimuja heti, niin se on silleen vähän... Bro, please. Minerissakin on hyvät puolensa, mutta tossa on vielä niinku mainauksen jälkeenkin tossa kitissä on se, että tuota... Siitä on hyötyä. Tästä nyt ei kauhean paljon oo hyötyä enää mainauksen jälkeen. Voi pipsa, possu. Mitä mä teen? Melkein osaan mainata. Ai ai ai. En mä sanoin mainata, mun pitäis sanoa craftata. Melkein osaan pelata, melkein osaan puhua. En oikeesti osaa yhtään, en ois lähellä, joten ei edes melkein XD-LSD. Tuolla on dimungeja. Nyt pöllitään kaikki dimungit. Äggiä. Äkkiä dimungit minulle. Kela sitä, että tää Aleksi rupes syyhki mun dimungeen. Voi pieru. Petteri. Olisin vaan kaksi dimungeja, mä olisin halunnut kolme, koska sit mä olisin voinut mainata vähän dimungeja lisää. Vaan se oli vielä suomalainen se Aleksi. Sehän on toihalle se same, joka hyppäs mun puoppaankin. Mä oon todella surullinen, mutta vitsi kun täällä melkein näkeekin jotain. Voisi ehkä laittaa läpäällä se brightness isommalle joskus, mutta... En jaksa säätä senkaan. Mainitaan äkkiä nää. Ja sitten ruvetaan mainaa dimungeja. Vitsi, täällä ei oikeasti näe mitään. Edes minä. Vitsi. Otetaan vähän hiiltä tästä. Joku putos voidi. Meto eniten. Yes. Meillä on jopa ehkä mahdollisuus voittaa mun hyvien tiimiläisten kanssa. Sarkasmi on suuri. Melkein yhtä suuri kuin mun sarkasmi. Sarkasmi. Noni. Sitten ruvetaan vaan maina dimungeja. Ihan pirun pukkuläiset dimungeja. Mennään tänne päin, heitän tuossa suosittu ja sitten ruvetaan mainaa. Ah, sinisestäkin vähän, eikö vihreästäkin vähän putos tyyppejä voidi. RIP-tyypit. Eläköön muistoissamme. Missäköhän mun dimungit on siellä? Mutta nämä raudatkin tästä sama. Koska niistä voi olla hyötyä jatkossa. Sitten mä voisin vähän ottaa niinku tosta tota hiiltäkin, koska mä melkein pystyisin sen jälkeen jopa tekemään vähän tota sellaista niin kuin hauskaa juttua nimeltä soihtuja. Heitän tohon. Ja jatketaan matkaa 3, 2, 1. Onks täällä jotain? Ei. Located nearby Diamond Ore. Täällä jossain. Vitsi, kun käännyy. Täällä oli oikeasti Timu, mutta ei samassa suunnassa kuin mihin katsoin. Mitä? Missä olette? Vitsi, mähän etin nää Timungit.
Ihan kettun. 1,4 sekkaa. Siellä. En ois niinku tainnut kattoo ihan tonne päin kyllä. Pakko myöntää. Tossa on vielä viimeinen dimungi tästä suunnasta ja sit voidaan mennä pois täältä. Ruveta vaikka, otetaan toi soihtukin tosta, koska siitä oli mitään hyötyä siinä. Voitais ruveta maina vähän tänne päin. Joo, sit vähän rautaakin mukaan. Kiertään vähän, koska me ei tarvita sitä enää. 2,4 sekkaa ja nyt. Diamondia löytyi taas. Vitsi, mulla on hyvä timanttituuri. Oi oi. Mitäköhän täältä pääsee pois? Täältä. Otetaan kivipikki käteen. Kuka ei näe. Me rakennetaan diamondia. Eikä mitään kiveä. Meitä on kaikkia nyt yhtä paljon. Mihin se yksi punainen meni? En tiedä, en nauti, koska mä halusin, että meitä on eniten. Siellä on dimungeja taas. Meillä on oikeasti ihan piru, tai mulla on ihan piru hyvä timantti tuoda tällä hetkellä. No, mennään tänne. Tänne. Joo, tää on hyvä. Mennään tänne päin ja päästetään raudat ja jatketaan matkaa ja 5,8 sekkaa tänne päivä. 2,5 soihtu siitä tänne päin. Tässä pitäisi jossain olla nyt timanttia. Siitä löytyy taas timantti. Meillä on 14 timanttia jo. Miten? Meillä voi olla niin paljon jo. Vitsi, mulla on ollut hyvä tuuri. Mä saan melkein timantti fullekin kohta. Jotain 10 enää ja sit mulla tarvitsisi enää itse asiassa 12, niin mä saisin timantti fullit ja timantti miekat. Mä oon muistaakseni joskus saanut jopa timantti fullit ja timantti miekan itekin, niinku ihan videollekin. Joo, saattaa olla. Nyt ei kauheasti saisi tulla näitä No Diamond or Found, niin me saatettais saada jopa timantti fullit. Meillä olisi mahdollisuus melkein jopa. 12. Mennään vähän tänne päin. 1,3. Jes, timanttia löytyy. Koittaa pysyä maan alla sijasta, että me löydetään timanttipullit. Miten mun hiilit loppu melkeinpä jo? Ei, mä en oikein voi tehdä enää soihtua. Koska mulla loppuu muuten puut kesken. No nyt mennään sitten ylös. Mä en muista kauheasti enää mistä kohtaa mä oon trackkeillä, mutta mennään tänne päin. Ei, me mennään tänne päin kyllä, koska tosta mulla on trackattu tuolta päin. 3, 2, 1, löytyi timanttia. Eikä tarvi noista trackata. Joten me voidaan sitten mennä vielä tänne päin. Ruvetaan mainita tähän suuntaan ja sitten käyttää se trackkaus. No diamond refund. Voi kakka, mä olin maininnut tuolta jo. 21. En oo kauhean kaukaa. Nyt mennään vaan etsiä meidän kaikki tavarat, jotka on täällä. Otetaan tosta vaan puuta ja juosta äkkiä vako. Full diamond, joku vihreissä. Joukakka, en oo ainoa siis, joka on lähellä. Voikakka, saiks mistä crafting table? Niin se meni. Verditte crafting table go. Syyhkitään tästä. Aha. Ei saatu syyhkittyä. Paljon meiltä puuttuu enää. 5. Mennään vaan tänne. Mä en oo käynyt kättää. Täältä löytyy 3. Sitten me voidaan tehdä vähän tosta stikkejä tälleen. Itse asiassa meillä oli, joten
Fanuuden hiedä klikkaista 30 kertaa 10 sekunnissa. Ei yhtään paha. Mä klikkaan vaan sen verran. Niinku ihan oikeesti. No diamond refund. Me ollaan liian matalalla kyllä nyt jo. Ja me ollaan siis vähän semmosessa paikassa, mistä ei oikein tunnu löytyvä. Nyt tähän tästä tällainen iron miekko vaan. Mennään tähän ja... Yes, timanttia! Yksi. Please kaksi. Please kaksi. Älä oo tosissas. Älä oo tosissas. Hei. Yes! Kolme löyty. Eiköhän nää riitä, sit mennään äkkiä ylös. Nyt mennään äkkiä ylös ja... Oh god. Timanttimiekka. Yes! Timantti fullit timanttimiekka. Ihan piru hyvä. Mulla on punaisis jo. No, heitä ruokaa. Ouch. Pitäisikö huuta sille heppu hei hei. Nyt mennään. Mennään oikeesti. Ja kovaa. Myös tuolla on itse ruoka. Mennä tänne. Nyt tänne. Ja otetaan täältä vähän viljaa. Ja tehdään siitä ruokaa. Kato, paritään kato. Näille. Noin ja sit noin ja sit. Noin. Sit voidaan mennä. Lisä 12 leipää meinaa mulle riittää. Mennään. 150 blokkia lähin. Sä oot vähän hidas kyllä. Heppu, hei. Kiitos. Let's go. Oho, ei pitänyt pitää shiftia pohjois. No, minkäs te? Otiks mennä kaikki mun turhat tavarat mukaan takas? No, riippu. 140 blokkia. Tänne päin on keltaisia. Niitä on 4 elossa. Musta tuntuu, että me timanttikamoilla voitais voittaa. Ja ne on luolassa. Niin meillä ei silleen tavallaan välttämättä ole hätä, niin me saatettais jopa pystyä siihen. 40 blokkiin on tässä meidän alla. Tuu tänne. Nyt pistetään. Yes. Sitten toinen. Niitä oli vain yksi. Aataan meidän oma. Mä en oo tottunut olla punaisessa, mä oon tottunut olla vihreässä. Mä en tykkää tästä. Mä oon nyt muutaman pelin pelannut vaan vihreässä, jos mä oon yhtäkkiä sillä punaisella. En nauti. Mut onneksi mä tulin tähän, koska tässä oli ihan piru hyvä tiimiläinen mulle. Tuolla midis on timanttifulli. No toi yksi tulee tuolta vielä. Mennä. Jolo. Häh? Mitä ihmettä? Noni, pistellään se. Paitsi et sillä on tommonen vittu. Hei.
Hei, älä nyt jaksa. Mennään tän toisen perään. Oh god, mä oon yksin. Mä en tajunnut tätä. Ainakaan tarpeeksi ajossa. Voi ihan pian. Tiimi. Nyt kokoonnutaan. Tuu tänne, yes. Nyt. Ei. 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 Juokse. Juokse. Nyt mennään. Yes. Täältä tulee ihmisiä, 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 juoskaa, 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 en tiedä, mennään äkkiä päälle vaan. Päälle vaan. Voi vitsi, nyt se jäi sinne. Voi kakka. Ja tää on just semmonen tryhardi, että tää lähtee lentää ihan kohta. Eiks näin? Ei. Ei olekaan. Yes. Yes. Pistelty. Sieltä tulee oma. Mennään tänne päin. Vitsi mitä rektausta. How to write to your team. En osaa. Miten kirjoittaa hashtag? En osaa. Englanti on vaikeata. Onko se englantia periaatteessa? Niin kuin, tarkoittaako se jotain? Tiedän mitä se niin kuin, tarkoittaa, mutta niin kuin, tarkoittaako se niin kuin, oikeasti jotain. Voiko se vaan niinku merkki? Koska niinku itelle ei tavoin ainakaan mitään mielellä. Vähän kuumotteli, että pitäisikö hypätä. Meitä on enää... 6 jäljellä. Plus meidän tiimiläinen. Hei, tossa on meidän tiimiläinen. No, se nyt vähän jäi tolle. Mennään tänne. Tuu. 2 voltti mun. Red stop sweating and let green win. Joo, ei. Hei, täällä on ihminen. Astroner 69. Tää on suomalainen mun mielestä. Enkä mä ois hiessä. Niin mä pelaan tosi, tosi kasuaalisti tällä hetkellä. Häh? Asun tuolla. Tuolla. Ei, se oli joku toinen. Täällä. Kauppias hoitaa homman. Mä en tiedä, mistä toi tuli. Noni, sit pistellään tää jätkä palaseksi. Mä ainakin haluan voittaa tää. Nyt mä pelaan silti tosi kasuaalisti. Niinku oikeesti. Mä olisin, että mihin se mun tiimiläinen jäi, mutta onneksi se tuli tot vielä. Tosi tyytyväinen. Olisi tässä ollut se aukko, mistä se olisi hypännyt, niin se olisi kuollut. Se olisi ollut hauska. Vitsi, kun näkisi jotain. Oi, oi. Ei! Miten? Ei! Se melkein full timu voi. Nyt! Ei! Tää ei ollutkaan se aukko vielä. On tosi pettynyt näin. Mihin se meni? Rips. Sorry. Ei! Se on oikeesti ripme. Miten me voidaan pissiä tänään pahasti? Knockback abuser. Mä voisin itse asiassa vaan regenaa ja sit mennä yksi oikotta. Et sä voita. Onko se tulos? Näin se on tuolla. No molemmat tuolla. Why'd you run? Aa, se puhuu tuolla se tiimillä sille.
Missäköhän tuo viimeinen keltainen on? Mä oon kohta full HP:lla. Joten... voisin silleen... vähän jopa harkita, et mä menen pistelemään ne. Ei. Toi oli tyhmä. Mä kuulostin tuolta tehmältä just. Mut oh my god, se oli lähellä. Holy poop. 3 HP. Miksi mä menin tohon tolleen? Mä en nähnyt sitä toista. Jos mä olisin nähnyt sen toisen, mulla ei olisi tapahtunut noin. Hetkinen, toi on ainoa tapa, miten voidaan voittaa noit vihreät. Ei, mä olin niin lähellä päästä. Ei. Eikä. GG, tää oli tosi hyvä peli. Thanks for carrying. Nope. Oh my god, se oli oikeesti tosi lähellä. Mitenköhän paljon mä sain tappoita sille? 2 tappoa, 2 assistia. No tää oli ihan mukava peli. Miten meille tapahtui noin? Mä en ymmärrä. XDLSD. Noniin. Se olisi oikeasti seuraava video. Vaan moikka. Moi moi ja ciao.